Jännä, että sanoit noin, koska juuri noin Darjakin sanoisi, jos Darja olisi täällä. Paitsi että Darja ei sanoisi niin, koska... Nonnii, terve, terve! Meikäläisen nimi on Jonttuloks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tää video aiheena on, missä tulen miettää kesällä 24 tuntia. Joo, eiköhän aloiteta video. No, minä ajattelin, kun kesällä yleensä lämmintä, niin minä ajattelin tehdä 24 tuntia haasten tuolla pyörävarastossa. Minä aion nukkua tai olla 24 tuntia pyörävarastossa. Ja joo, jos te ette tiedä missä meidän pyörävarasto on, niin minäpäs näytän teille. Joo. Se on täällä eteisessä. Tai en mä tiedä, onks tää mitään eteinen, mut... Niin, näin mistä tullaan sisälle, niin... Tässä on meidän pyörävarasto. Joo, tuossa tulen miettää kesällä 24 tuntia. Joo. Ja torstaina, tulevana torstaina mä aion vallata tämän keittiön 24 tunnin ajaksi. Joo. Kyllä. Mä olen pitkään miettinyt, että pitäisikö olla pyörävarastossa 24 tuntia vuorokauden. Juu. Kyllä. Ajattelin oikeasti tehdä niin, että olla 24 tuntia pyörävarastossa, että joo. Et näin. Poispäin. Et joo. Mua vähän jännittää, että tuleeko mulla kylmä vai ei. Mitä toi oikein oli, en mä tiedä. Mutta joo. Mä aion toteuttaa se. Mä aion toteuttaa se. 24 tuntia pyörävarastossa. Että joo. Se on sitten. Moi.